Herra, aseta vartio sulleni, pane vahva ovi huulilleni. Älä anna minun sydämeni hairahtua puhumaan paha, älä anna minun etsiä tekosyitä synneilleni. Yhdessä lain rikkojien kanssa, minä en litoudu heidän valittujensa kanssa. Vanhurskas ojentaa minua lempeästi ja nuhtelee minua, mutta syntisen jyökön voidelko päätäni. Vielä myös rukoukseni on saava ihmisten hyväksynnän, heidän tuomarinsa saivat surmansa lähellä kalliota. Vielä he kuuntelevat minua, sillä puheeni oli lempeä, niin kuin saavimassa mureneni ovat meidän luumme hajallaan, todelan porteilla. Sinun Herra, Herra, minun silmäni katsovat, sinun minä panen toivoni, älä vie minulta henkeäni. Varjele minua paulalta, jonka he minulle virittävät, niiden ansoilta, jotka rikkovat lakia. Langetkoot syntiset verkkoon, jonka hän heittää heidän ympärille, minä olen yksin, tämän jälkeen minä katoan. Minä huudan ääneni Herra, ääneni aanelen Herra. Minä vuodaton pyyntöni hänen etensä, minä kerron hänen edessään ahdistukseni. Kun henkeni minusta jo loppuu, sinä tiedät polkuni. Tälle tielle, jota kuljin, he virittävät minulle ansan. Minä katson oikealle puolelleni ja havaitsen, ettei ollut ketään, joka tunnistaisi minut. Minä en voi enää paeta, eikä kukaan piittaa sielustani. Herra, sinua minä huudan avukseni, minä sanon, sinä olet toivoni minun osani elävien maassa. Tarkka minun pyyntöäni, sillä jouduin syvästi nöyrtymään. Vapauta minut vainojistani, sillä he käyvät minua voimakkaammiksi. Vie sieluni pois vankilastani, saan ylistää sinun nimeäsi. Vanhurskat odottavat minua, kunnes palkitset